Sebastian Kallonen Vastola Kallonen tästä lähtee jälkärkien luona. Jensenillä on nyt hyvät asetelmat tässä vaiheessa pystyssä, puristuvan katkospaikan lähtee saman tien haastamaan ja kaapalkasta ei siinä onnistu vaan. On noussut katkospaikalle, mutta ei pysty ennen tässä lähdössä. 5 sekunnin taulu. Ja kohta taas lähdetään liikkeelle. Kyllä, ja vielä kerran sanitteja.